Sulta jäi tää, Amanda. Ja sit mä toin sulle tämmösen. Mä en ymmärrä, miten sä oot voinut mennä kehuskelemaan meistä sun kavereilles. Anteeksi. Kun mä vaan vähän... Sä oot ihan samanlainen kakara kuin kaikki muutkin sun ikäiset. Mä oon tosissani sun kanssa. Sä voit luottaa muhun. Enkä mä oo kertonut kellekään muulle kuin Jirille. Entäs Jiri? Kenelleköhän se asiasta juoruaa? Siitä sun ei tarvii murehtia. Jiri ei edes uskonut, että sä oot se Mimmi. Se Mimmi? Sä oot näköjään kertonut sille kaiken yksityiskohtia myöten. Yksityiskohtia mä en kertoisi. Anna jo olla. Ja unohda, että meidän välillä on ikinä tapahtunut mitään. Huomenta. Tänään kukat tekee roskiksessa. Te ootte näköjään molemmat noussut oikealla jalalla tänään. Ihan ilosta soikeena. Ne kukat oli pilalla. Ja senkö takia sä oot niin kireinen? Ei, vaan sen takia, kun mä eilen tajusin, että sun pojalla on yhtä vähän järkeä kuin ikää. Ootte sitten taas ollut riidoissa. Miksi? Niko? Mä en oo tehnyt mitään. Niin, paitsi kinastellut telkkarin katsomisesta ja paukuttanut noita leikkirumpuja. Ja pakottanut Katariinaa pelaamaan sun kanssa pelejä, niinkö? No ehkä. Mä myyn kohta pois koko bändipelin. Katariina on kirurgi ja sillä on jännetupen tulehdus. Se tarvii lepoa, hyvä lapsi. Mä myyn itse sen peli, jos tarvii. Enkä mä oo enää mikään lapsi. Niin, on tosi iso poika jo. Mä oon pahoillani. Toisella toi uhma-aika kestää vähän pitempään. Pitäis palata duuniin vai? Jep. Muuten Isabella nylkeä, mutta... No, hauskaa työpäivää sit vaan. Sori, että mä nauraskelin. Kesti vaan vähän aikaa tajua, että jätkä painaa kirurgiin. Vaikka ihan siisti mimmihän se on kaikin puolin, mutta te ootte vaan niin eri-ikäisiä. No, älä. Miksi te voittais nuorempaa? Esim. Peppi. Kiitti, ei. Mä en jaksa sitä säätöä. Silloin kun mä en pettänyt sitä, niin se epäili mua koko ajan. Ja nyt kun mä olin toisen kanssa, niin se haluisikin mut takas. No, mutta tärkeintä on, että se haluu sut. Lopeta nyt toi säätäminen, tee jotain. Et Peppikään jaksa sua ikuisuuksiin venää. Kuten useimmat tietää, ATK-luokassa on huolto menossa, eli me pidetään tämänkertainen opotlutti täällä. Mulla on konetta messissä. Ne, joilla ei ole omaa konetta, tekee tämän testin jonkun toisen kanssa. Niin mikä se osoite on? Pöydillä on laput, joista löytyy linkki ammatinvalintatestiin. Voinko mä tehdä sun koneella? En mä oikein tiedä. Suostu sit nyt. Saat karkki. Tää on muutenkin ainoa paikka, mihin mahtuu. No, aloita tästä. Työn tärkeimmät ominaisuudet. No liiksa tietty, miksi kukaan muuten vaivautuisi? Oot sä noin hölmö? No sunhan se pitäisi parhaiten tietää. Ehkä mä teen tän testin kuitenkin eka. Mut älä kurki. Ei oo todellista. Mulla on 5 tähteä lääkärin kohdalla. On vai? Varmaan kun mä laitoin, että mua kiinnostaa tieteet ja ihmiset. No mut sähän olit jo yläasteella sairas matikkanero. Sulta menis lääkis varmaan tosta noin vaan. Hei, onhan sulkin eläinlääkäri ehdotettu. Tossa 3 ylhäältä. No sopis mulle. Ois just ihana hoitaa eläimiä. Niin, repi punkkei irti syyhysistä piskeistä. Hei, mä olin tosissani. Nyt voitte valita testin suosituksista kiinnostavan ammatin ja teette siitä sitten raportin seuraavalle tunnille. Hyvää päivän jatkoa. Mehän voitais lukea toistemme raportit ennen ensi tunnin alkuun. Lääkäri ja eläinlääkäri on kuitenkin samasta maailmasta. Hyvä idea. Saattais vauhdissa Nikon kanssa. Miten niin, enkä oo? Mä näin. Ai missä muka? No siellä Opon tunnilla. Teitte yhdessä niitä tehtäviä. Aika söpöä. No mun mielestä se nyt oli lähinnä aika outoa. Miksi? No kun musta tuntuu, että Niko ei itekään tiedä oikein mitä se haluu. Eka se leveilee kaikille räsypokkajutuille ja sitten taas hakeutuu mun seuraa. No nyt unohat ne räsypokat. Se oli pelkkä vitsi. Sun seurassa se näytti viihtyvä. Ootteko te Nikon kanssa taas yhdessä? Mahtavaa. Me oltiin koulussa vaan samassa ryhmässä. Niin, 2 hengen ryhmässä. Kato, siitä se lähtee. Niko on mukava kundi. Me kaikki tehtiin virhe, kun uskottiin Sampon valheita.
Tehtiin koulussa tommonen testi. Mut tämähän suosittelee sulle ammatiksi lääkäriä. Joo, mutta nyt pitäisi saada aikaiseksi kuvaus ammatista käytännössä. Vähän vaikea, kun itse ollut vaan potilaan. Kylläpäs mä sivahdin. Meillähän on lääkäri täällä ihan omasta takaa. Haastattele Katariinaa. Tämmöinen ammatinvalintatesti suositteli Nikolle ammatiksi lääkäriä. Ja nyt sen pitäisi tehdä jonkinlainen esitys kouluun aiheesta. Tehän voisitte yhdessä käydä läpi lääkärijuttuja. Miika auttaa sua varmaan mielellään. Sehän on myös lääkäri. Sä taidat olla vieläkin vihainen Nikolle siitä, kun se on metelönyt sen bändipelinsä kanssa. Eikö mä oon vaan väsynyt. Sitä paitsi mä oon sairauslomalla. Mä jotenkin jaksais ajatella työasioita just nyt. Siihen ei menisi kauaa. Mä pääsen huomenna aikaisin koulustakin. Mäkin olisin silloin töissä. Saisitte rauhassa hoitaa homman alta pois. Mä en usko, että musta on Nikolle mitään hyötyä. No varmasti on. Antaisit Nikon näyttää, että se on pohjimmiltaan fiksu ja kiva poika. No okei. Mut sillä ehdolla, että siihen ei mene koko päivää. Varataan just sen verran aikaa, kun sä haluat. Kiitos, Katariina. Tämä merkitsee Nikolle tosi paljon. Muistat sit korvata tän jotenkin Katariinalle. Vieläkö sua harmittaa, kun Cindy vei sun paikan siinä Chardinin mainoksessa? Turha sitä on enää murehtia. Mä oon iloinen Cindyn puolesta. Sä oot kyllä uskomattoman vahva. Moni muu olisi tossa tilanteessa ihan maansa myynyt. Ja syystä. Siis tavallaan. Hei, ootko muuten kuullut, että meidän teinien välit on alkanut taas lämmetä? Ai Nikon ja Pepin. Mut sehän on hauskaa. Ne oli tehnyt yhdessä jotain koulutehtävää ja niillä oli ollut tosi kivaa. Mä kuulin, kun Peppi kehui Nikon äidille. Niin, se tehtävä liittyy varmaan ammatinvalintatestiin. Nikosta tulee ehkä lääkäri. Ja Pepistä ehkä eläinlääkäri. Voi kun sais niitten sotkut selvitettyä. Ja vois jatkaa yhdessä. Hei, mehän voitais mennä vaikka elokuviin joskus tai tehdä jotain kivaa. Niin. Ja sit ei tarvitsisi hiipiä sinne salaa ja piilotella penkkien takana. Niko ja Peppi on niin söpöpari. Ne sopii hyvin toisilleen. Vähän niin kuin mekin. Onks musa taas liian kovalla? Mä luulin tehneeni selväksi, ettei mua kiinnosta leikkiä mitään lääkärileikkejä sun kanssasi. No älä nyt hermostu. Mitä se tämänpäiväinen oikein oli olevinaan? Mun pitää tehdä kouluun raportti ja mutsi keksiä, että sä voisit auttaa mua. Mistäs lähtien sua on nimenomaan lääkärin ammatti ruvennut kiinnostaa? Tehtiin Jopo-tunnilla tämmönen testi ja sen mukaan se sopii mulle. Aiemmin mä mietin, että musta olisi voinut tulla matemaatikko, mutta mimmit juoksee sellaisia lähinnä karkuun. Mä haluan tehdä töitä mieluummin ihmisten kuin numeroiden kanssa. Jenni sanoi, että sä kävit jo yläasteella yliopistoluennoilla. Mä mietin kanssa korista, mutta ehkä se on parempi harrastuksena kuin ammattina. Sitä paitsi mulla on traumoi pakkourheilusta. No ehkä mä voin kertoa sulle jotain lääkärin työstä. Mut sillä ehdolla, että temppuile mitään. Kunnia sanalla. Tai siis sillä ehdolla, että säkin käyttäydyt. Mä en kaipaa enää mitään ongelmia mun elämään. Aloitetaan heti huomenna, kun mä tuun koulusta. Oot sä lähdössä terapiaan? En, vaan kävelylle. Ei ollut muutakaan tekemistä. Raiti silmä tekee aina hyvää. Miten sun paraneminen muuten edistyy? Tarkoitatko sä, että olis mä puhunut mun terapeutille Sarasta? En, vaan että... Tää on ihan älytöntä. Mussa ei ole mitään vikaa, mä haluan takas töihin. Sä tiedät, että addiktiopotilaat helposti kieltää avun tarpeensa Mutta kun mä en ole mikään sun potilas. Mä oon sun työkaveri. En mä oletakaan, että tää on sulle helppoa. Mun tehtäväni on pelastaa ihmishenkiä eikä hengata kaiket päivät jossain kaupungilla. Mä oon turhautunut, tajuut sä. Sun täytyy ensin hoitaa itses kuntoon. Mikä lääkärin työssä on susta parasta? No se, että saa auttaa ihmisiä. Entäs ne ilmaiset keksit taukohuoneessa? No, se on tietty kiva bonus. Onko sulle koskaan tapahtunut mitään pahoja kämmejä? Mitä sä tarkoitat? Siis onko sattunut mitään oloa? No,
Kerran mä haukuin yhtä ylilääkäriä vanhaksi selostelijaksi kesken leikkauksen, enkä tajunnut, että se seisoo siinä vieressä. Sillä oli maski kasvoilla. Aika paha. No, se oli sille ihan oikein. Mitä se yritti läpi pikkujouluissa? Hei, tää onkin hyvä. Mä haluun lääkäriksi siksi, että mä voin läppiä kauniita kirurgeja firman pikkujouluissa. Tää taisi olla tässä. Kiitos. Eipä kestä. Mutsia käski mun korvata tän sulle jotenkin, niin olisiko sulla mitään mielessä? Mun täytyy varmaan lähteä. Et menis vielä. Ei, me ei voida tehdä tätä. Ei niin. Haluatko tulla kainaloon? En. Huhhuh. Mä toin teille lounasta, jos teillä on nälkä. Niko, ootteko te vielä täällä? Saatte sen tehtävän tehtyä. Onks tää ketään?